Morjens, mun nimi on Sundvik Sami. Saatiin juuri kuvattua Terveyssummitin haastattelu. Aiheena erilaiset ruokavaliomallit. Puhuttiin muun muassa ketogeenistä ruokavaliosta ja lihansyöjätietistä, tämmöistä uudemmasta trendistä. Juteltiin myös vähän vinkkejä energisemmästä keväästä siitä, millä työkaluilla sitä omaa vireyttä ja jaksamista voi nyt alkavana keväänä tukea. Muista katsoa ainakin tämä haastattelu Summitista ja sieltä löytyy varmasti paljon muutakin mielenkiintoista. Kiitos ja moi!